Onko se on? Vaan se on faijassa. Mun faija lähti merelle, kun mä olin 3. Juu. Ja sit se tuli takas. Isä. Älä. Säikäydä. Onko sulla avaimia? Ei tarvii. Ei tässä tarvi. Katsotaan moderniin malliin. Ne kun laitat punaiseen ja siniseen yhteen. Elämä alkaa vasta sellaisena 40-vuotiaana. Sitä ei ole niinku ihan niin sekaisin kuin silloin aikaisemmin. Timo, nyt rakastetaan! No mitäs sitten? Kuka mun äiti on? Kyllä se on sulle selvitään. Mä haluan olla niinku sinä! Mä haluan olla paikalla silloin, kun on sovittu! Eikä häipy mitään ilmoittamatta! Tässä on mun isä. Vaista sinä kuule vittu. Mainio idea. Lopetetaan nyt tää pelleily. Mikä? Perleily. Isi ja poika maailmalla.